karallesi hopealusikan. Onhan tänään setän hänen ristiäisensä. Vien kyllä kiitos kotiin tupperware-rasiassa sen fetajuustopiirakan. Näin kyllä kuinka iloisina silmänne tuikkivat, kun lapsenne rääkyy mekossaan. Ja pian pari kaveria taas kumatti povanissa nurkan taakse jo luikkivat. Ja kun me illalla istumme iltaan, niin kerrot kuinka onkin niin vapauttavaa, kun lapsi on mummonsa luonahoidossa, voi kajota punaviiniinkin. Mutta pian tekee punkkusen temppunsa tutun alan menneitä arpia kaivella. Ja kun tärpätti oikein panee pattamaan tutun alan sulle näin runoilla. Tosin toukkasi voisi olla meikäläisen, ei en valita. Vaan otit mieluummin mieheksesi tuon syöpäläisen, en ole katkera. Jostain syystä muistan vain pätkiä sitä, mitä tilityksen jälkeen tapahtui. Mutta tämän asian muistan ainakin, lesin pihalle ja äkkiä. Tulit rappusille seisomaan ja heitit peräni erään pienen hopeisen lusikan. Huikkasin sulle kysyvästi takaisin, että missä on ne evääni. Kyllä syytätä miestä taas sorsitaan, mutta ei en valita. Eikö mies saisi puhua tunteistaan? Ei, en ole katkera. Saattaa olla, että lusikka löytää tiensä kaniin, ei en valita. Ja voin palata taas etanolin sivistyksen pariin. Mutta ei kiitos. Ei mitään katkeraa.